iltapäivää täältä Suomen Kymenlaaksosta. Olen Elina Vättö ja tämä on Haloo-pääset. Nämä Suomen betonipaalut ovat saaneet purku-uhkauksen. Minkäköhän takia? Niistä näkyy vain pieni murto-osa, mutta ne ovat syvälle maan alle kaivettu ja laitettu kiinni kunnolla monia kymmeniä tuhansia niin kuin massaa betonia on maan alla. Koskeita on jo muutamia purettu, mutta se ei olekaan niin helppoa. Lehdistä lukee, että se maksaa miljoonia euroa, mutta Kuusankoske on paljon muutakin, mihinkä voisi mennä rahaa. Kuin että kauniit, joidenkin mielestä rumat, mutta historialliset teokset otetaan pois. Nehän ovat sähköaitoja tai sähköpaaluja. Koskella sairaalan takaan purettu yksi betonipaalu. Mutta sen seurauksena oli, kun siinä käytettiin räjähteitä, niin se tärinä rikkoi vanhan entisen kerrostalon sieltä sisältä niitä osia. Niin mitä ituu niitä räjäyttää, jos ne niinku on jo sinne syvälle tehty? Who knows? Sitten toinen on Robin Hoodin lähellä otettu purettu pois. Näistä ei ole paljon historiassa tietoa. En tiedä miksi. Mutta ne on tehty UPM:lle tulevan sähkön takia. Se on ainakin yksi. Lehdissä on lukenut, että niiden kunnostuskorvaukset maksavat satoja euroja tai enemmänkin. Mutta maksaako se paljon, jos yksi ihminen betoniastia, saviastia, lapio kiipeää tuonne tarvikkeiden kanssa yhtenä päivänä 4 tuntia, 3 tuntia tekee töitä, laattaa ne pienet murtumat sieltä pois. Maksaako se nyt monia tuhansia euroja? En tiedä. En ole työmies. Työmies tiedä. Mitä jos purkupäätös puraktaan ja siitä ei tulekaan? Kaikki jäävät. Kaikki iloisia. Mutta siitä on jotain ihmisiä, jotka valittavat, että se ei toimi. Kuusankoskella on pitkä alue siistiä rantaa. Täällä on venetapahtumia, kalastustapahtumia, mutta tänne voisi tehdä enemmän. Ravintoloita, teatteri rannan lähelle, jotain viihdykettä tänne rantaan, koska tää on sellainen hieno näköalapaikka, mitä voisi niinku hyödyntää. Se oli hieno idea, se laivaidea, mutta se peruttiin. Miksi? Tänne voisi tulla ihan hyvin joku laiva, joku rakennus, ravintola, uusi rantaterassi, taso menee tänne, mistä ihmiset niinku pystyisi tanssimaan niinku ennen aikaa. Käyttäisi vähän niinku ideaa hyväksi, no Kouvolan päihteet. Niin. Ei täällä ole liikennettä. Mä en näe ketään, kuullut ketään. Ja täällä voisi olla kanoottireissu, kaikkea hienoa mitä veden kanssa voi tehdä. Mutta mitä? Ei sitä hyödynnetä. Tänään on 30. päivä elokuuta 2015. Kuusankoskella betonipaalujen luona. Tässä on Elina Vättö. Ja kiitos, että kuuntelitte. Toivottavasti betonipaalut pysyvät täällä seuraavat 40 vuotta. Ainakin mun elinjään, koska mä en halua, että ne kaatuu. Ne on hieno.